Hei, minun nimeni on Helke Salo ja ajattelin nyt muutaman sanasen kertoa seremonioista. Monen kymmenen vuoden shamanistisen tien kulkemisen aikana, jolta on usein kysytty sitten, että mille kannattaa tai mille on hyvä pitää seremonia. Aikanaan olin mukana Choctaw-intiaanin vanhimman Rainbow Eaglein kanssa nimenantoseremoniassa, jota hän piti. Ja silloin tuli myös puheeksi paljon tämä, että ei ole niin pientä asiaa, jolle ei voisi pitää seremoniaa tai ei kannattaisi pitää. Ja vaikka seremonia olisi hyvin lyhyt, se on yhtä hyvä kuin pitkä seremonia. Kysymyshän on siitä, että tahdot kunnioittaa ja pyytää ja toivoa kaikkea hyvää tälle asialle, mikä ikinä se onkin, joka sinusta tuntuu siltä, että se kutsuu seremoniaa esiin. Ja tahdot näin omalla tavallasi tietoisesti yhdistyä siihen, että tälle asialle virtaa juuri sellaista voimaa universumista kaikkialta, kuin mitä tämä kaiken tämän hyväksi voi tarvita, jolloin tämä asia saa vielä enemmän sitä kutsuvaa voimaa ja siunausta tälle, mikä nyt alkaa uudella tavalla. On kysymys sitten vaikka nimenantoseremoniasta tai jonkin tilan käyttöönotosta tai hääseremoniasta. Minulla on ollut onneksi ilo ja kunnia pitää esimerkiksi Vaasan kaupungin kutsusta Vaasan modernin taiteen museo Puntsin käyttöönottoseremonia. Se oli todella muistorikas ja voimallinen kokemus. Ja oli ilo pitää myös uudelle hääparille hääseremonia shamanistisen perinteen mukaan. Heillä oli ensin perinteinen hääseremonia ja seuraavana päivänä pidimme Keravan Ollilanlammen pienessä saaressa hääseremonia. Se oli hyvin voimallinen ja siinä on kysymys juuri siitä, että ollaan luonnollisesti, aidosti läsnä kaiken luodun kanssa, mihin yhdessä halutaan elämän kanssa kulkea, niin kuin se itselle yhdessä avautuu. Kunnioittain toisiaan ja kaikkea luotua ja kaikkea, mitä elämä tuo. Siitä on kysymys. Ja minulla oli ilo ja kunnia pitää myös heidän vastasyntyneelle pojalle nimenantoseremonia. Ensin odotin, että henki tuo nimen alas. Ja kun henki
maailma antoi nimen, sen jälkeen pidettiin seremonia, jossa lapsi sai uuden henkinimen juuri tälle tielle, jonka hän oli valinnut. Ja miten elämä häntä kuljettaa. Ja yhtä lailla nimenantoseremonian voi pitää aikuiselle. Silloin kun elämän tie muuttuu, jokin vanha on valmistunut ja on tuntenut sisällään uuden tien avautuvan, on tullut muutos. Ja tähän hetkeen voi tulla myös sitten uusi nimi, joka tukee sitä tietä, joka avautuu. Henkinimi sisältää paljon voimaa ja tukea sille tielle, jonka on valinnut, ja nimi on sen mukainen. Nimenantoseremoniasta monta kertaa ihmisillä tulee mieleen intiaaniseremonia. Minäkin pidän enemmän intiaaniperinteen mukaista. Mutta nimiä on annettu niin kauan kuin ihminen on ollut olemassa. Kaikkialla, ympäri maailmaa, kaikkialla on ollut nimenantoseremonioita. Niin ihmisille, eläimille, paikoille, tiloille, kaikelle voi antaa nimen, koska nimi sisältää myös sen kunnioituksen ja arvonannon, jonka sinä tahdot sille antaa. Niinpä seremonioita on ollut aina. Niissä on kysymys paljon siitä, että kutsut ja sallit tietoisesti myös kaiken sen hyvän, mitä maailmankaikkeus voi sinulle tuoda tähän asiaan, on se sitten mikä tahansa. Nimenannossa nimeä ei voi valita tuosta vaan sellaista nimeä, joka nyt itsestä hyvältä, voimakkaalta, kivalta tuntuisi, vaan koska se tulee syvältä siitä kokonaisuudesta, siitä asiasta, jonka tämä uusi sisältää. Seremonian voi pitää myös juuri sellaisena kuin se sinusta tuntuu hyvältä, omin sanoin ja sellaisella mallilla kuin se hyvältä tuntuu. Olen pitänyt monille asioille seremonioita, on se kysymys vaikka saunan energian esiin kutsumisesta, saunaseremoniasta, tai paikan vihkimisestä käyttöön, tai nimenantoseremoniaa, tai mitä tahansa. Niinpä, koska tätä nyt on paljon kysytty, niin jos sinua koskettaa jokin, jolle tahdot kutsua seremonian, niin ota yhteyttä ja katsotaan miten ja mitä juuri sinun asiasi voi laskeutua.
voit katsoa myös sivustoltani www.voimantie.auttaa.fi. Siellä on vuosien varrella tullut hyvin paljon asiaa aina näistä shamanistisesta tiestä luonnon henkiin, kanavointeihin, aina galaktisiin yhteyksiin asti. Hyvin paljon kaikenlaista tietoa ja vinkkiä moniin asioihin. Ja tapahtumakalenterista voit löytää myös kursseista, niin runnuntekokurssit, helistimentekokurssit, luonnonhenki-illat, tapahtumat, kaikkia näistä. Näitä asioita halusin sinullekin jakaa näin pähkinänkuoressa. Ei muuta kuin kaikkea hyvää sinun tiellesi, sille jota nyt kuljet. Ja ollaan yhteydessä. Kaikkea hyvää sinulle.